Niin, ehkä me voidaan täällä aloitella jo kello minuutin yli 8, varmaan tulee osallistujia vielä paikalle, että huomenta tosiaan kaikille ja tervetuloa Corelab aamukahvi-webinaariin. Meillä on tänään aiheena rakentamisen rahoitus murroksessa, miten tästä eteenpäin. Ihmisiä varmaan tulee tästä vielä linjoille, mutta aloitetaan kuitenkin jo. Meillä on aika tiivis kattaus, tiiviitä esityksiä, sellaisia napakoita edessä, niin täällä ainakin tämmöisenä vanhana rahoitusoikeudellisena asiantuntijana ja odotan innolla kaikkia. Alkuun ihan perustieto, että webinaari on Tampereen yliopiston avoimen innovaatioalustan Corelabin järjestämä tilaisuus. Teknisestä toteutuksesta vastaa Corelabin projektipäällikkö Jaakko Kinnunen ja meillä paikalla oleva Alisa Hakola siellä. Kaikille tiedoksi tilaisuus nauhoitetaan ja esitysaineisto laitetaan Corelabin kotisivuille. Ja kaikille webinaarin osallistujille lähetetään linkki sivustolle, että aineisto on saatavissa jälkikäteenkin. Ihan lyhyesti tähän alkuun kiinteistökehittämisen osaamiskeskuksesta. Pari slaidia nyt päästetään Jaakko tuosta puhumaan. Niin. Ja vielä siis tarkennuksena, että siis lisätään Corelabin YouTube-kanavalle ja sitten siitä linkki meidän kotisivuille. Juuri näin pääsee livenä katsomaan myöskin. Toivon mukaan sinne näkyy ensimmäinen slaidi tässä. Tosiaan Corelabin aamukahvi-webinaari. Me ollaan osa Citizen-hanketta myöskin, joka on kaupunkikehityshankkeiden toteuttamismalleja, hybridihankkeita ja tällaisia siihen liittyvää. Monet on varmaan siihen päässyt myös osallistumaan mukaan. Tiimistä lyhyesti kiinteistökehittämisen osaamiskeskuksella meillä 15 asiantuntijaa, tutkimusyksikkö opettaa, tutkii kestävyyttä, tietojohtamista, rahoitusta, johtamista ja tuossa on meidän tiimiä, jotka tekee keskeisesti tässä Antti Kurvinen apulaisprofessorina vetää, Osku Torro, erittäin hyvä tekoälyosaaja, joka osaa yhdistää kiinteistöalaa ja tekoälyä, Jukka Puhto yliopistotutkijana ja minä sitten tänään, joka fasilitoin ja johdan tätä webinaaria, niin tuossa on pikkusen tietoa minusta. Mä olen tuolta Oxfordin yliopistosta väitellyt aikoinaan yli 20 vuotta asianajajana, toiminut nykyään myös koodaan tekoälypuolella ja samalla sitten toimin tutkijana ja vedän etenkin kiinteistörahoitusta ja kiinteistösijoittamista täällä rakennetun ympäristön tiedekunnassa. Semmoisena lyhyenä johdatuksena meillä tulee äärimmäisen hyviä puheenvuoroja tästä, mutta muutama semmoinen peruspointti tuonne taustalle mietittäväksi. Nyt meillä on erittäin tämmöinen volatiili taloudellinen markkinatilanne menossa, myös taloudellinen tilanne ja makropoliittiset tekijät vaikuttaa, että etenkin on mielenkiintoista kuulla, että miten tässä muuttumassa korko, rahoitus, rahoituksen saatavuus markkinassa, minkälaisia asioita tulee eteen. Raklilla on alkuvuodesta tutkittu, että rakentamisen ennustetaan kasvavan noin 4% tänä vuonna, investointia noin 20% viimeisen vuoden aikaan. Tosin täytyy muistaa, että matalalta tullaan, niin prosentit on silleen vähän hämääviä. Tilastotieteilijöille siellä tuttuja asioita. Mitä me ollaan huomattu ja mitä mä oon tuolla huomannut oikeudellisella puolella, että haastavaa neuvotella uusista toimitiloista, pitkät neuvotteluajat ja kysyntämuutokset myös teoreettisella puolella ja käytännön puolella aiheuttaa kysymyksiä. Eli tahtotila on kyllä diilejä tehdä, mutta vuokrien ja investointikustannusten yhteensovittamisessa tuottovaatimuksessa voi olla pikkusen sellaista alaa, josta on mielenkiintoista kuulla. Semmoinen asia, mikä tietysti valitettava monessa tilanteessa, mutta myös mahdollisuus, niin kiinteistörahoituksen uudelleenjärjestelyjä näyttää olevan putkessa aika paljon leveroituja ja transaktioita pohjalla. Pankit on olleet aika tiukkoja asiassa. Ja sitten meillä on tietysti uutena ihanana oikeudellisena asiana Basel 4 voimaan tuleminen, etenkin kiinteistön vakuuksien ja kiinteistön tai pankkien vakavaraisuuslaskennan puolen muutokset, jotka on vielä selvittämättä, miten ne vaikuttaa tilanteeseen. No, meillä on onneksi Tampereen yliopistolla paljon tutkimusta kannattavuuslaskennan osalta
kiinteistöissä, asuntorakentamisessa, ja sitten me koitetaan tekoälyä ja rahoitusrakenteen optimoinnin analyysiä parantaa ja sitä kautta tuottaa sitten markkinoille pikkusen sellaista helpottavaa lukkojen avautumista. Mutta tärkeimpää asiaa, tästä katsotaan lyhyesti ohjelma läpi. Meillä on oikein suorastaan innostava puhujakartta ja sitten paneeli lopussa. Aloitetaan parin minuutin päästä tuossa. Ensimmäisenä meillä on Jaakko Niemelä, Aktia Alexander Corporate Financeista toimitusjohtaja ja jos oikein ymmärrän myös kauppatieteen tohtori, kirjoittanut hyvin paljon alalta ja olen pitkään tuntenut ja parhaimpia investointipankkiireita Suomessa ilman muuta. Ja häneltä varmaan saa hyvinkin kuranttia ja tällaista mielenkiintoista näkökulmaa, missä mennään. Sen jälkeen Varke, tietysti valtion puolella uusi toimija. Valtio viime vuonna keskeinen rahoittaja Suomessa. Me oltaisiin oltu huomattavasti hankalammassa tilanteessa asunto- ja kiinteistörahoitusmarkkinoilla ilman valtion tukeman valtion takausten avustusten mukanaoloa. Heli Huuhka-Lahenius puhumassa, johtava asiantuntija ja rahoitusryhmän johtaja. Sen jälkeen saadaan sitten sijoittajan näkökulma. Kim Lindberg myöskin olen pitkään saanut tuntea LähiTapiolasta. LähiTapiola on yksi Suomen suurimpia ja innovatiivisempia ja ehkä tällaisia eteenpäin vievimpiä sijoittajia ja institutionaalisia toimijoita Suomesta. Varmasti vähän katsotaan arvostusta on rahoituksen saatavuutta sieltä kautta, että suuren sijoittajan näkökulma saadaan mukaan. Sen jälkeen meillä on tämmöinen osio oikeastaan pikkusen päällekkäisiä ja tälleen vanhana asianajana niin vähän pakollinenkin osio oikeastaan, että EU-sääntely, EU-rahoitusinstrumentti, meillä on merkittävää, siis rahallisesti merkittävää mahdollisuus päästä EU-instrumentteihin, niin siellä on paljon julkista rahoitusta, tukea, takauksia, instrumentteja. Meillä on Joni Rauhansalo, EU-erityisasiantuntija Tampereen Region EU-officelta, joka on tämä yleiskuva tästä tilanteesta. Ja sitten meillä on toinen näkökulma asiaan. Granlundilta Tytti Bruce Hyrkäs, vastuullisuusliiketoiminnan kehitysjohtaja, joka antaa toisen kuvan siihen, että miten näillä julkisilla instrumenteilla vaikutetaan rahoituksen saatavuuteen, hintaan, taloudellisiin parametreihin, että miten me voidaan käyttää sitä hyvin ja minkälaisia keinoja sieltä voi tulla asuntorahoituksen ja kiinteistörahoituksen parantamiseen. Sitten paneelikeskustelussa, miten päästään asuntorakentamiseen eteenpäin. Meillä on Jaakko siellä mukana ja sitten Tytti ja sitten Teemu Haate ja KPMG:ltä myös ja katsotaan sitten, että miltä näyttää. Ja mä pyytäisin tässä vaiheessa esityksessä suurin piirtein 10 minuuttia, että välissä ei esitettäisi kysymyksiä, varattaisiin tuonne loppukeskusteluun sitten kuulijoiden kysymykset. Noin. Niin sille me pysytään sopivasti aikataulussa. Ja nyt päästään aloittamaan niin kuin oikeiden osaajien osalta, että Jaakko, ole hyvä. Joo, kiitoksia Mika ja tosiaan hyvää huomenta kaikille mun puolesta. Mun nimi on Jaakko Niemelä ja toimin Aktia Alexanderissa toimitusjohtajana, niin kuin Mika totesi. Ja mulla on tässä meidän analyytikkotiimistä Kasperi Kauppi. Kasperi tuossa, niin kuin me käydään läpi muutamat kalvot ja tosiaan aikataulu on tiukka, niin yritetään tuossa 10 minuutissa käydä muutama havainto markkinasta ja sitten yritetään niin kuin kommentoida lopuksi niin kuin ennen kaikkea tämän investointipankin näkökulmasta. Mehän olemme oikeastaan kiinteistöpuolella lähinnä kiinteistön rahoittamisessa näitä suurimpia kiinteistöhankkeita niille hankkimassa rahoitusta ja sitten lisäksi toimialayhtiöille toimitaan neuvonantajina tietyissä rahoitusjärjestelyissä. Mutta hyvä, jos lähdetään liikkeelle lyhyesti muutama havainto tuosta kiinteistöasuntomarkkinasta. Jos mennään Kasperi eteenpäin, niin niin kuin tästä huomataan, aloitettujen rakennus- ja asuntohankkeiden niin kuin kehityskappaleesta mitattuna on tällä hetkellä hyvin alhaalla.
tuossa on noin 30 vuotta niin kuin aikasarjaa. Huomataan, että me ollaan tuolla noin 25 000 niin kuin kappaleen määrässä tällä hetkellä koko maassa mitattuna. Asuntojen hinnat oli pitkään noususuunnassa. Tuossa nyt on noin 10 vuotta, 7-8 vuotta noustiin tällä periodilla ja nyt viimeiset pari vuotta vähän reilu korkean nousun takia asuntojen hinnat on sitten korjannut alaspäin. Ei mitään mieletöntä korjausta, mutta kuitenkin tuolla noin 15% tuolta huipusta, missä käytiin, niin tämä on tavallaan volyymikehitys ja hintakehitys näin niin kuin nopeasti tarkasteltuna. Tämä tosiaan perustuu Tilastokeskuksen niin kuin dataan ja pääkaupunkiseutu koko maan loppujen lopuksi niin aika lailla niin kuin samansuuntainen tuo huomatkaa uusien osakeasuntojen hintaindeksi. Tosiaan mikä on suhdannenäkymä, kun oli otsikko, että miten tästä eteenpäin, niin tosiaan suhdannetilanne itsessään ollaan hyvin pohjalla. Saldoluku EK:n kyselyssä on tuolla noin -60 tasolla. Se mikä on tärkeää huomata, että kuitenkin toi näkymä on parantunut merkittävästi, eli tietty optimismi alkaa viriämään niin kuin osapuolten keskuudessa ja toi vihreä suhdannetilannetta kuvaava saldoluku on huomattavasti parempi, eli vaikka pohjalla ollaan, niin näkymä kuitenkin on kohentunut eri niin kuin osapuolten silmissä. Tätä voinee kuitenkin ja pitää tulkita totta kai myönteisenä seikkana. Mitkä on sitten tämän rakentamisen kasvun esteitä niin kuin rakentamisen volyymin niin tällä hetkellä on aika puhtaasti merkittävin niin kuin este nimenomaan riittämätön kysyntä ja muut seikat on tällä hetkellä kohtuullisen pieniä. Ehkä himpun verran yllättää se, että rahoitusvaikeudet niin kuin tässä näyttää niin kuin kohtuullisen pientä roolia näyttävän, eli sinällään niin kuin noin keskimäärin rahoitus kuitenkin järjestyy, mutta jos mietitään isoja hankkeita, niin kyllä me tiedämme, että niissä se rahoituksen saaminen tällä hetkellä on aidosti pullonkaula. Varmaan Kimi kommentoi omassa esityksessään näitä sitten vähän tarkemmin, näin ehkä oletan. Mutta tosiaan riittämätön kysyntä on se merkittävin tekijä, miksi kasvu ei juuri nyt ole lähtenyt käyntiin. Mennään eteenpäin. Sitten jos miettii näitä ammattimaisia niin kuin sijoittajia, niiden käyttäytymistä ja volyymi Suomessa, niin viimeisen 2 vuoden aikana sekä kotimaisten että ulkomaisten ostajien volyymit on tulleet todella merkittävästi alaspäin ja se, että ulkomaiset toimijat, niiden volyymi on tullut noin 1/6, 1/7 niin takavuosien volyymeista. Tällä on ollut todella merkittävä vaikutus tähän viimeisen 2 vuoden aikaiseen kehitykseen. Toi nyt päättyy syyskuun lopussa tuo viime vuoden pylväs, mutta joka tapauksessa trendi on selvä, että ulkomaisten kiinnostus on tullut merkittävästi alaspäin ja myös kotimaisten isojen ostajien volyymit merkittävästi alaspäin. Palataan ihan lopuksi tähän vielä. Sitten yksi tärkeä niin kuin kiinteistösijoittajasegmenttihan on viime vuosina ollut noi asunto- ja kiinteistörahastot. Ja ne olivat tuossa niin kuin laskevien ja matalien korkean aikana todella merkittävä netto-ostaja kiinteistömarkkinoilla, asuntomarkkinoilla. Mutta viimeiset 2 vuotta tilanne on kääntynyt toisinpäin, eli niistä on tullut nettomyyjiä, mikä omalta osaltaan tietenkin on aiheuttanut tämä markkinatilanteen, missä me olemme juuri nyt.
Tämä perustuu tuohon KTI:n keräämään dataan. Tavallaan tämmöinen hyvin julkisuudessa paljon ollut ongelma on se, että näihin kiinteistöasuntorahastoihin, jotka on niin sanottuja avoimia kiinteistörahastoja, niin lunastuksia on tullut niin paljon, että nämä rahastot eivät ole kyenneet näitä lunastuksia toteuttaa, jolloin ne joutuu jäädyttämään lunastuksia, joiden määrä nyt on sitten miljoonista tai 10 miljoonista lähemmäs 100 miljoonaa rahastosta riippuen. Eli tämmöinen aika hankala tilanne rahastosijoittajien kannalta, että vaikka haluaisivat saada osuuden niin kuin käteisvaroiksi, niin eivät sitä lunastusta pysty toteuttamaan. Ja mielenkiintoista kyllä nähdä, että niin kuin kuinka pitkään tämä tilanne sitten kestää. Todennäköisesti vähän enemmän kuin muutamia kuukausia. Joo, tässä oli mielenkiintoinen tilanne tuolla markkinoilla, eli noiden, nimenomaan puhutaan erikoissijoitusrahastoista, niin toi tuottokehitys oli hyvin pitkään niin kuin tasaisen positiivista, ja se totta kai houkutteli lisää niin kuin sijoittajien rahastoihin. Ja nyt sitten viimeiset pari vuotta se kehitys on ollut negatiivinen, ja totta kai se on ollut yksi syy, miksi niitä lunastuksia on tullut. Ja sitten kun markkinatilanne on niin hankala, että siellä ei transaktioita synny, niin nähtiin se äskeisen kalvon mukainen lopputulema. Eli nyt ollaan tultu alaspäin noissa tuotto-osuuden arvossa tuommoinen 15, maks 20%. Sininen kuvaa sitä kokonaistuottoa ja tuo oranssi kuvaa sitä osuuden arvoa, jossa ei ole tuotto-osuuksia korjattu. Ja jos mennään eteenpäin, niin tämä on mielenkiintoinen asia näin niin kuin investointipankkirja ja arvonmäärityksen asiantuntijana, niin tavallaan tämä kiinteistöjen ja asuntojen arvonmääritys. Tässähän on kaksi perusmenetelmää, jotka varmaan kuulijoille on hyvinkin tuttuja. On menetelmä, joka perustuu niin kuin kauppahintoihin, joko toteutuneisiin tai suurin piirtein vertailukelpoisiin vastaaviin asuntoihin tai kiinteistöihin, tai sitten tämmöinen niin sanottu fundamenttianalyysi tuottoarvomenetelmä, missä mallinnetaan se kohde ihan niin kuin perusteellisesti ja lasketaan sitä kautta niin kuin tuleviin kassavirtoihin perustuva arvo. Nämä on lähestymistavalta hyvin erilaisia ja omat hyvät puolet ehkä kummallakin. Se, mikä meidän mielestä on suurin ongelma ja ehkä sijoittajienkin ongelma ja kaikkien ongelma, että tämä rahastojen raportointi ei avaa näitä käytettyjä arvonmääritysmenetelmiä ainakaan meidän mielestä riittävän hyvin, eikä niitä oletuksia, mitkä siellä taustalla on. Ja tämä omalta osaltaan ehkä on hankala tilanne sitten kaikille osapuolille, ennen kaikkea rahastoon sijoittaville sijoittajille. No, johtopäätökset lyhyesti tässä 10 minuutin lyhyt katsaus. Tosiaan rakentamisen volyymi on alhaalla. Siinä on muutama syyt, mitä käytiin äsken läpi, eli ulkomaiset ostajat on poistuneet. Tämä koskee ennen kaikkea isoja kiinteistökauppoja. Rahastoista on ne sitten asuntoja tai toimitiloja tai erikoiskiinteistöjä, niin niistä on tullut nettomyyjiä. Asuntosijoittajat on vasta nyt palaamassa pikkuhiljaa markkinoiden korkean kun korot ovat laskeneet. Ja mitä tulee asuntomarkkinaan, niin meidän tulkinta on se, että tällä hetkellä niin kun sitä kysyntää ylläpitää käytännössä lopulliset asunnonostajat tai sitten kiinteistössä liikekiinteistöjen käyttäjät tai että ne tulee sitten vuokralaiseksi ja joku muu omistaa. Hintojen lasku näyttää niin kuin nyt olevan pysähtymässä tai pysähtynyt. Käänne ylös puhutaan nyt asunnoista, ei ehkä kuitenkaan ole nopea. Tämä nykyinen ylitarjonta, joka vielä kestänee vähintään kuukausia, varmaan hidastaa
hintojen elpymistä ja kääntymistä ylöspäin, joskin korkojen merkittävä lasku kuitenkin tavalla ja toisella on niin iso fundamentti, että se varmaan tukee sitä hintojen kääntymistä ylöspäin vähintään niin, että se vakaantuu minimissään nykytasolle. Yksi hankala asia, mikä näkyy ihan meidänkin liiketoiminnassa, niin on se sitten niin kuin keskisuuri tai vähän isompi kiinteistöhanke, niin kotimaisten isojen instituutioiden allokaatio kiinteistöihin on niin kuin laskemassa. Tämä koskee erityisesti työeläkeyhtiöitä, mutta jossain määrin ehkä muitakin. Eli tämä niin kuin omalta osaltaan kyllä heikentää sitä rahoituksen saatavuutta varsinkin vähän suurempiin kiinteistöhankkeisiin. Näin investointipankin näkökulmasta lyhyesti, niin tosiaan kiinteistömarkkina on kieltämättä vaikea. Muutos parempaan on lähtenyt, mutta se on ehkä hidas tuo muutos, mikä tapahtuu, mutta tietysti itse ikuisena optimistina niin näen, että kyllä tässä niin parempaan suuntaan tältäkin osin mennään. Puheenjohtaja, kiitoksia tästä ajasta. Varmaan paneelissa sen jälkeen sitten vastailen mielellään kysymyksiin, mitä on kuuntelijoilla mielessä. Kiitos Jaakko ja Kasperi. Edetään suoraan seuraavaan innostava esitys suorastaan. Paljon tulee paneeliasiaa. Heli Huuhka-Lahenius on linjoilla, niin seuraava esitysvuoro sinne. Hyvin näkyy. Odotellaan tässä pikkusen, että saadaan esitys alkamaan. Heli saa tuossa ladattua sen meille nähtäväksi. Ja Heli, tosin sinua ei kuulu, että onkohan ääni niin kuin jotenkin koneesta päällä, kun mikki nyt ainakin on auki. Mikä voidaan tehdä niin, että mä pidän nyt sen 10 minuutin ja sitten... Joo, tehdään sillä Heli lailla, niin Heli jatkaa. siellä koita katsoa, että miten saadaan ääni kuulumaan, niin otetaan tähän sijoittajan näkökulmaan Kim Lindberg tähän väliin ja sitten otetaan Heli sen jälkeen, niin pysytään sopivasti aikataulussa. Ole hyvä, Kim. Noin. Aha. Pieni hetki, saadaan toi esitys muotoon. Niin, uusi yritys. Tai tehdään näin. Näkyy ja kuuluu. Hyvin näkyy ja kuuluu. Hyvin. Kiitos Corelab ja Mika, huomenta munkin puolesta. Mun nimi on Kim Lindberg, mä toimin sijoituspäällikkönä LähiTapiolassa ja tämä ei ole nyt tekoälyllä tehty esitys tällä kertaa. Mennään vähän lyhyesti LähiTapiolasta muutama sana, niin LähiTapiolahan on asiakkaiden omistama meillä osakeyhtiö, tai siis pörssissä oleva yhtiö, harjoitetaan pitkäjänteistä ja vastuullista liiketoimintaa. Meillä on aika paljon näitä oven kahvoja eri puolella Suomea, lähes 180 kappaletta, mutta sittenhän meillä on hyvät digipalvelut kanssa, että
valtakunnallinen toimija. Ja no, vähän enemmän sitten, mitä mä edustan ja näin, niin vahinkoyhtiön tai LähiTapiolan toi koko sijoitusomaisuus on se about 10 miljardia euroa. Se on sitä varten, että jos tapahtuu joku tehdaspalo tai näin, niin sitten voidaan korvata näillä varoilla sitä vahinkoa. Ja mä edustan sitten tätä sijoituslaina-osastoa käytännössä, että tuosta 10 miljardista niin 1,7 miljardia on sitten yritysrahoitusta. Me myönnetään, käytännössä tehdään niin kuin yrityslainaa, seniori- ja juniorirahoitusta, mutta sitten myös kiinteistörahoitusta aika paljon, että me ollaan pankkiryhmäneutraali ja täydentävä yritysrahoittaja, ja se tehdään niin kuin pankkien kanssa, mutta kiinteistörahoituksen osalta niin meillä on tällainen hittituote nimeltä rakennusaikainen saatavarahoitus, ja sitä mä niin kuin aika paljon teen työssäni. Mutta jos mennään vähän eteenpäin, että mitä me ollaan nyt lähiaikoina rahoitettu Hervannassa, niin poimin noita 3 kohdetta. Tuossa on pari kohdetta Luoskujalla, jonka Bonava on rakentanut, ja sitten toi Hartelan rakentama kohde tuossa ratikkapysäkin vieressä. Mä näytän vähän noita samoja kuvia, mitä Mika aikaisemmin totesi. Tässä on nyt tuon rakennusteollisuuden suhdannekatsauksesta niin huhtikuulta niin yksi kuva. Ja ehkä nyt tärkeää huomata tätä ylintä kuvaa, että ennustehan on, että meitä suomalaisia tai olisi noin 6 miljoonaa henkilöä, tai meitä olisi 6 miljoonaa vuonna 2045. Ja silloin me tarvitaan se about 36 000 asuntoa per vuodessa, uusia sellaisia. Ja nythän me ollaan hieman tällaisessa suvantovaiheessa, että uusia asuntoja pitäisi tulla. Tässä on vähän sitten jaoteltu, että kerrostalot, omakotitalot, rivitalot, mutta mä ehkä nyt enemmän seuraan tätä tilastoa, että miten nuo vapaarahoitteiset kerrostalot ja moniko menee sitten investorille ja näin, mutta kyllähän se lasku on ollut tosi huomattava nyt. Mitä me kans seurataan paljon on toi, no yksi haaste sijoittajalla on toi rakennuskustannusindeksi. Tuossa on taas pitkä aikasarja, 25 vuotta, niin kyllähän toi korona-aikana niin tämä vaaleansininen kokonaisindeksi, kyllähän se pomppasi aika voimakkaasti, joka johti siihen kyllä, että uusia kohteita ei kauheasti rakennettu, ja tuossa sitten noi tarvikepanokset, eli puulattiat ja nämä, niidenkin hinta niin kuin pompsahti aika voimakkaasti. Mutta sitten on hyvä ehkä katsoa myös tätä toista kuvaa. Tuossa on tuo 10 vuoden pitkä korko ja sitten nettotuottovaatimus Helsingin ydinkeskustasta on tämä niinku pisteytys tuossa. Ja toi ehkä se pitkän ajan kiinteistömarkkinan tuottoero on ehkä nyt palautumassa siihen lähelle sitä keskiarvoa, joka on se 2,5%, mutta kun nähdään silloin, kun tai Ukrainan sota alkoi 2022, niin silloinhan toi yhtälö ei oikein toiminut, ja sen takiahan ei ole tehty mitään niin kuin uudishankkeita. Mitä me kanssa ollaan niin kuin tosi paljon seurattu, ainakin LähiTapiolassa, niin kuin sitten taas noita konkursseja, että miten paljon niitä on ollut, mutta en mä nyt niin huolissani tosta, jos katsoo sitä taas pitkää aikasarjaa tuossa nyt vuodelta, toi nyt pois tuosta noin, vuodelta 2003 lähtien, niin ei tämä nyt niin huolestuttavaa. Ja sitten tuossa yksi pieni virhe, että toi on periaatteessa maaliskuu 2020, niin silloinhan huomattiin, että konkursseja kauheasti tullut, mutta siinähän tehtiin sellaisia vähän muutoksia, lyhytaikaisia muutoksia tuohon konkurssilakiin, että velkoja ei pystynyt hakemaan firmoja konkkaan. Mutta jos katsoo nyt
tilannetta tällä hetkellä, niin ei se niin huolestuttavaa, mutta onhan ne nousussa ja toi aiheuttaa meillekin päänvaivaa, että jos ollaan rahoitettu jotain kohdetta ja sitten urakoitsija menee nurin, niin kyllähän nuo kotiläksyt pitää tehdä ja katsoa, että kyseessä on sellainen rakentaja, joka pystyy sen kohteen sitten rakentamaan valmiiksi. Tässä on sitten muutama niin kuin tutkimustulos, joka niin kuin tukee sitä, mitä Jaakkokin ehkä vähän sanoi, että tuossa on CBREn tällainen Pohjoismaiden niin kuin tutkimustulos, että eka kuva tuossa vasemmalla on, että milloin niin kuin markkina elpyy ja suurin osa ehkä sijoittajista, nyt mä en tiedä paljon täällä, mutta siis suuret niin kuin Insticat ja kiinteistösijoittajat, NREP, NIAM, LähiTapiola, Keva, niin on vastannut tuohon kyselyyn, niin H225, niin silloin niin kuin markkina rupeaa elpymään. Ja sitten tuossa oikealla on sitten taas kuva siitä, että mitkä niin kuin haasteet oli noiden kiinteistösijoitusten osalta, niin toi mismatch in buyer and seller expectation, eli hinnoittelu, eli urakoitsija vielä ei oikein saa sellaista hintaa, mitä sijoittaja on valmis maksamaan, mutta se on nyt ehkä hälventynyt se ongelma, että se on niin kuin, ne on ehkä löytämässä toisia, että voi olla, että niitä tulee niin kuin enemmän kauppaa, ja mekin nähdään nyt, että jos katsoo meidänkin rahoitustarjouspyyntöjä, jotka tulee meille, niin kyllä selkeästi on enemmän niin kuin aktiviteettia tulossa. Ja sitten toi korkopolku on ehkä ollut myös haasteellinen viime vuonna, nyt ehkä on enemmän tiedossa, miltä se tulee, ja sitten tighter credit availability ja loan terms, niin kyllähän rahoitusta on ehkä helpompi saada tämän kyselyn mukaan. Sitten toinen kysely, mitä toi Catella tekee, kysyy taas suomalaisilta rahoittajilta. Nyt tänä vuonna ei ole vielä kyselyä tullut, mutta miltä niin kuin rahoittajan näkökulmasta toi kiinteistörahoitus toimii, niin tämä niin kuin kredipääindeksi näyttää nyt siitä, että se on niin kuin parantumaan päin. Ja jos katsoo taas näitä niin kuin saatavuutta, mennyt 6 kuukautta ja tuleva 6 kuukautta, tuossa on se punainen pallukka on sitten 24 ja musta on 23, niin kyllähän kaikki nämä, niin kuin, että saatavuus on parantunut, marginaalit pienenee, luototusaste kasvaa, maturiteetti pitenee, että se niin kuin markkinassa on selvä positiivinen muutos ja okei, kyllä siinä niin kuin sen Basel-kehikon ja pankkien rahoitus näihin uudishankkeisiin voi olla vähän vaikeaa, mutta onneksi sitten on tällainen LähiTapiola-tyyppinen toimija, joka voi auttaa näissä hankkeissa. Ja kyllä mä nyt olen sitä mieltä, että kyllä se kiinteistöjen tuottoyhtälö rupeaa toimimaan nyt niin kuin paremmin, että 24 viime vuonna ei kyllä tehty paljon mitään, mutta nyt tuon korkotason laskun myötä ja ehkä nuo rakennuskustannukset vielä, kun ne saadaan tasaantumaan, niin kyllä noita niin kuin, uusia hankkeita tulee enemmän. Ja sittenhän on positiivista, että markkinoilla on pystynyt lukemaan, että Keva ja Taaleri perustaa uuden tällaisen kiinteistörahasto ja samoja suunnitelmia on tuolla Avaralla, että uusia tällaisia rahastoja on tulossa, jotka sitten toivottavasti nyt saadaan tämä niin kuin Suomi nousuun. Näin lyhyesti, 10 minuuttia on käytetty. Kiitos. Kiitos Kim, loistavaa. Vähän positiivista signaalia siihen väliin. Joo, aina pitää olla vähän positiivinen. Näin on. Olisiko siellä Heli Huuhka nyt valmiina esittämään? Anteeksi, jouduttiin pomppaamaan näin toisinpäin vähän. Hei, hyvä juttu. Kuuluuko nyt ääni? Loistavasti. Joo, jes, hyvä. Meni siinä kyllä säätäessä, pahoittelen. Tässä on mun ja esityskin näkyy nyt varmaankin.
Joo, hyvä. Eli nyt mennään tänne Varken puolelle, eli tänne valtion puolelle, eli tukeman tuotannon puolelle, mikä tarkoittaa sitten tällaista rakentamista yleishyödylliseen tarkoitukseen ja me mennään perinteisesti vähän vastasyklisesti näiden markkinoiden kanssa. Ja meillä on nyt sen verran tästä Varkesta, koska on uusi toimija, aloittanut nyt siis maaliskuun alusta osana ympäristöministeriötä, mutta toki historia ulottuu pitkälle, eli jatkamme siitä, mistä asumisen rahoitus- ja kehittämiskeskus ARA lopetti, niin Varke jatkaa siitä, ja historiahan ulottuu sitten jopa sinne sotien jälkeen vuoteen 1949 asti. Tässä on meidän nyt niin kuin päätehtävät, toiminta-ajatus ja rooli, eli ollaan vahvasti siellä valtion tukeman asuntorakentamisen puolella, eli tämä tukien myöntötehtävä, ja siihen sitten tietenkin liittyy myös aina valvonta, kun valtion tukia myönnetään, että menee siihen tarkoitukseen, mihin ne on tarkoitettu. Ja sitten me ollaan myös asiantuntija ja tiedon tuottaja, eli tuotetaan myös tietoa asuntomarkkinoista ja enemmän just nimenomaan tästä valtion tukemasta asuntomarkkinasta ja asuntotuotannosta. Mutta jos tässä nyt vähän katsotaan tätä meidän korkotukilainavaltuutta, eli pankithan myöntää nämä korkotukilainat, mutta Varke myöntää niihin valtion täytetakauksen, ja tämän johdosta ne voi olla se lainoitusastehan on aika korkea, eli sehän on jopa 95%, eli aika merkittävä osuus siitä rakentamiskustannuksesta. Ja jos nyt katsotaan tätä korkotukilainan valtuutta, tämä on niin kuin 2008 lähtee sieltä niin kuin finanssikriisin jälkeisistä ajoista, että miten se on tässä vuosittain vaihdellut, niin nyt ollaan viime vuonna ollaan täällä ihan huipussa, eli meillä oli yli 2 miljardia se valtuus, 2,25 miljardia, ja tänä vuonnakin se on vielä tämmöinen niin sanottu elvytysvaltuus, eli meillä on 1,75 miljardia, mutta sitten tämä ennuste on, niin kuin noissa edellisissäkin puheenvuoroissa tuli ilmi, että nyt sitten vapaarahoitteinen tuotanto pikkuhiljaa kääntyisi nousuun, eli tällä hetkellä kehyksissä on, että ensi vuonna se on sitten putoaa miljardiin tämä korkotuen lainamäärä, ja sitten seuraavana vuonna 2027 on myös se miljardi, eli pudotus on aika iso sieltä, jos ajatellaan viime vuodesta, jolloin se oli yli 2. Ja tämähän on nyt se, että mikä meillä on ollut tämä valtuus, ja mitä sitten ollaan käytetty, niin kyllä se viime vuosi 2024 ja se edellinen vuosi, että se oli se melkein juurikin se, mitä se valtuuskin oli. Viime vuonna se oli yli 2 miljardin päästiin, ja vuonna 2023 käytettiin se koko nippanappa 2 miljardia. Mutta sitten tuo vuosi 2022 oli se Ukrainan sota alkoi vuosi, ja siihen liittyi sitä rakennuskustannusten nousua ja materiaalien saatavuutta ja semmoisia ongelmia, niin myönnetty korkotukilainat jäi paljon tästä, eli se vähän peilaa suoraan siihen meidän yleishyödylliseen ajatukseen, eli sitten jos ne rakennuskustannukset nousee liian korkealle, ne ei ole enää kohtuullisia, niistä ei pystytä enää rakentamaan vuokrataloja, jossa on sitten kohtuullinen vuokra, niin sit me emme pysty olemaan siinä mukana, mutta nyt tietenkin rakennuskustannukset on ollut alhaisia, kun kilpailu on ollut pientä, niin nyt on ollut niin sanotusti semmoisia hakemuksia, ja hakemukset on sellaisia, että pystytään niitä sitten tukemaan. No tässä vielä edellisissä puheenvuoroissa tullut, mutta tässä nyt vielä lisättynä tähän markkinoiden ja asuntorakentamisen näkymiin, niin tämä meidän valtion tukema tuotanto täällä vihreällä alla, ja sitten tämä vapaarahoitteinen on tämä sininen, ja sitten yhteensä tämä musta, niin tästä näkee kans, että se on täällä sitten niin meillä tämä ollut suhteessa suurta tämä valtion tukema tuotanto tässä nyt viime ja tänä vuonna ja
edellisenä vuotena. Näistä samanlaisia tietenkin tästä markkinasta nostoja kuin edellisillä puhujilla, ja mutta myös niin kuin täällä valtion tukemien vuokra- ja asumisoikeusasuntojen markkinoilla, niin näkyy se, että nämä on tyypillisesti, kun nämä omakustannusvuokraperiaatteella määritellään nämä vuokrat, niin ne ei samalla lailla tietenkään se kysyntä ja tarjonta näy niissä vuokrissa. Ja nyt sitten kun tuolla vapaarahoitteisella puolella kun kysyntä on vähentynyt ja siellä vuokrat ei ole niin merkittävästi noussut, niin se näkyy kyllä myös tällä tuetulla puolella, että kun asuntoja enemmän tarjolla ja saatavilla ja se kustannuskehitys siellä vapaalla puolella on ollut vaisumpaa, niin myös sitten tyhjien asuntojen määrät on täällä tuetulla puolella kasvaneet. Et tietenkin vaikka se kohderyhmä on toisaalta niin kuin eri, että täällä on niin kuin nämä pienituloiset ja sitten sanotaanko osa keskituloisista, niin siellä on kuitenkin sitä yhteistäkin markkinaa, missä se sitten näkyy. No tässä nyt sitten vielä tästä valtion tukeman tuotannon aloituksista ja asuntomääristä. Eli tässä näkee, että viime vuonna oli se noin 8 500 asuntoa ja 2023 vuonna suurin piirtein saman verran. Se notkahdus oli siellä vuonna 2022, niin kuin tuosta valtuuden kohdalla oli puhetta, että silloin se oli noin 5 500 asuntoa. Ja tälle vuodelle odotetaan myös vajaata 8 000 asuntoa, eli sillä valtuudella, mikä nyt on, ja näkymä on, että se tulee kokonaan niin sanotusti käytetyksi, että meillä kysyntää kyllä on, ja tästä näkyy nyt tämä meidän tämänhetkinen korkotukivaltuuden käyttö, eli siellä on se noin 0,5 miljardia, ja mennään aika lailla samassa kuin viime vuonna, ja hankkeita on runsaasti vireillä, niin kuin tästä näkyy. Ja sikäli tämä on sillain niin kuin historiallinen vuosi, että asumisoikeusasuntojen näkymä on tällä hetkellä se, että niitä rahoitetaan. Tämä on nyt viimeinen vuosi, kun niitä rahoitetaan, ja kaikki lainapäätökset sit niiden asumisoikeushankkeiden osalta pitää saada tämän vuoden loppuun tehtyä, ja niitä on myös aika paljon tässä vireillä, eli kiireinen syksy tulee puolin ja toisin siellä asumisoikeusyhteisöissä, niin kuin sitten meillä täällä. Hyvä, mutta pari diaa vielä nopeasti. Tässä näkyy vähän tätä alueellista jakautumista, eli pyritään siihen, että siellä missä se suurin kysyntä näistä kohtuuhintaisista vuokra-asunnoista on, niin sinne sitä lainotetaan. Ja meitä ohjaa tässä myös valtioneuvoston käyttösuunnitelma, ja niin kuin tässä näkyy, niin tuo pääkaupunkiseutu sinne menee reilusti yli puolet tästä valtion tukemasta tuotannosta, ja sen jälkeen on sitten nämä muut isot kasvukeskukset, Tampere ja Turku erityisesti nyt viime vuosina molemmat, ja sitten nämä muut MAL-kunnat, ja sitten muualle Suomeen on sitten hajanaisia kohteita, ja puhutaan sitten usein näistä erityisryhmien asunnoista, että mehän myös rahoitamme ja avustamme niitä erityisryhmien asuntoja. Toki siinäkin se avustusvaltuus on nyt merkittävästi pienempi tänä vuonna, 15 miljoonaa, kun se esimerkiksi viime vuonna oli vielä 63 miljoonaa, ja sitä edellisinä vuosina sitten yli 100, että se on tullut selkeästi alaspäin. Viimeisellä dialla tästä rakennuskustannusten kehityksestä täällä valtion tukeman asuntotuotannon puolella, ja että tätähän me tietenkin seurataan tarkasti, ja tämä on nyt tässä niin kuin selkeästi tullut alas, ja niin kuin sanoin, niin mahdollistaa nyt sitten niin kuin ihan eri lailla niin kuin tämän meidänkin toiminnan, että sitten kun markkina kuumenee ja rakennuskustannukset nousee, niin sitten se on entistä hankalampaa sitten saada niin kuin meidänkin asiakkaiden niitä
edullisia urakkatarjouksia niistä kilpailuista ja sitten täytyy meidän aina täällä arvioida, että onko se nyt, täyttyykö ne lainmukaiset ehdot siitä kohtuuhintaisuudesta ja miten se vaikuttaa siis asumiskustannuksiin, pysyykö ne kohtuuhintaisena, jotta niitä voidaan tarjota sit sille kohderyhmälle, jolle ne on tarkoitettu. Mutta ehkä tässä tällä lyhyesti ja nopsasti, ja sen verran sanoisin, että mä en pysty valitettavasti olemaan 9 alkaa seuraava, niin sinne loppuun asti, että jos joku kysymys, niin onko se nyt sitten vai mitä puheenjohtaja sanoo? Pidetään aikataulu ja jatketaan vaan seuraava varmasti tärkeää asiaa ja sitten voidaan ehkä välittää kysymys, jos tulee sellaista oikein. Voi tulla. Kiitos, todella mielenkiintoista. Edetään Joni Rauhansalosta, EU-erityisasiantuntija Tampere Region EU Office, ja mielenkiintoista asiaa, etenkin vihreä kestävä rahoitus ja sen sääntely. Todella tärkeä rahoitusinstrumentti tähän liitännäiseksi. Ole hyvä, Joni, sieltä. Jes, kiitoksia vaan paljon omasta puolestani ja kiitos aikaisemmille esityksille, oikein mielenkiintoisia kuunneltavia myös itselle. Tosiaan, niin kuin Mika tuossa mainitsi, niin vähän tämmöinen yleisluontoisempi katsaus sitten EU-sääntelyä ja rahoitusinstrumentteihin. Pyrin myös vähän katsoa mieluummin vähän eteenpäin luotavaa katsausta tähän sitten mahdollisesti. Ja jos lähdetään sisältöön, niin katsotaan ensin uuden komission suuntaviivat, mitä tuohon komissio aloitti viime vuoden lopulla. Ja sieltä on paljon paperia tullut sitten tähän mennessä jo ulos. Tuleva monivuotinen rahoituskehys sitten seuraavana ja tuohon loppuun rahoitusinstrumentteja, että minkälaisia EUlla on nyt sitten saatavilla. Tosiaan näistä komission suuntaviivoista niin aloitti työnsä viime vuoden lopulla. Meillä on siellä meidän suomalaista niin Henna Virkkunen digiasioista vastaava, jos komission varapuheenjohtaja, eli oikein painava salkku hänellä käytössä. Ja komission niin kun ensimmäisistä suuntaviivoista siihen niin kun poliittisista viivoista antoi osviittaa tämä kilpailukykykompassi, mikä tuli tammikuun lopulla ulos, ja siellä on 3 tämmöistä niin kuin pääteemaa, joiden alle sitten oikeastaan kaikki aloitteet, kaikki mitä komissiosta tulee, niin tulee aika hyvin nyt olemaan linjassa, niin kuin on tähänkin mennessä ollut. Ensimmäisenä se on innovaatiokulun kaventaminen, eritoten verrattuna sitten USAhan ja Kiinaan, meidän tietynlaisiin kilpailijoihin. Tämän alla sellaisia asioita, kuten niin kuin yksityisen rahoituksen kanavoiminen paremmin innovaatioihin ja investointeihin. Me ollaan siinä paljon EU:ssa jäljessä tällä hetkellä USA:ta ja Kiinaa muun muassa. Niin toi on iso teema, miten pyritään lähteen ratkaisemaan. Sitten tosi iso asia, kilpailukyvyn ja vihreän siirtymän yhteisen tiekartan määrittäminen. Eli nyt jos puhutaan niin kuin aikaisemmasta komissiosta vaikkapa niin viimeisen vuosikymmenen suuntaviivoista, mitä EU:ssa on ollut, niin Green Dealin myötä muun muassa tämä vihreä siirtymä hiilineutraalisuuteen pyrkiminen on ollut niin kaikista keskeisin. No, kaksoissiirtymästä tietysti puhutte digisiirtymään sen samalla, mutta nyt sitten tässä nykyinen komissio on ottanut tämän kilpailukyvyn johtavaksi teemaksi, niin kuin tuo kompassin nimikin antaa osviittaa, niin tässä sitten pyritään siihen, että kaikki nämä hiilineutraalisuuteen liittyvät tavoitteet, ilmastopäästöjen vähentämiseen liittyvät tavoitteet 2040-2050, mitä on määritelty, niin niistä ei niin kuin jousteta, ne kaikki tavoitteet pysyy kyllä, mutta tässä pyritään nyt siihen, että tuo kilpailukyky nousee siihen rinnalle tavallaan samalla ja pyritään paremmin pystyä yhdistämään nämä 2 puolta sitten, pyritään niin kuin myös tavallaan tuottavuuden kasvuun ja talouskasvuun vähän kaikilla sektoreilla. Kolmantena isona teemana tuossa tietysti turvallisuuden lisääminen ja liiallisten riippuvuuksien karsiminen, että monissa strategisesti tärkeissä teknologioissa raaka-aineissa ollaan hyvin riippuvaisia näistä pitkistä tuotantoketjuista ja no, jos ottaa nyt vaikka siruteknologian tästä no ihan nopeasti esimerkkinä, niin sen kokonainen riippuvuuksien karsiminen on lähes mahdotonta, mutta se, että pystyttäisiin vain kontrolloimaan niitä omia riskejä paremmin, niin se on tässä tarkoituksena. Kokonaisturvallisuusnäkökulmana myös tuossa hyvin vahvasti läsnä, ja siinä on meidän entisen presidentti Niinistön kirjoittama raportti sitten vahvasti siinä taustalla. Kompassissa on myös määritelty tämmöistä horisontaalista mahdollista, ja tarkoittaa käytännössä sitä, että
pyritään yksinkertaistamaan lainsäädäntöä, pyritään osaamista kehittämään, tämmöinen osaamisunioni on nyt lanseerattu, ja sitten rahoitusta parantamaan nimenomaan niin, että saataisiin yksityistä rahoitusta myös paremmin käyttöön, niin sitten ehkä tätä nyt se on keskustelussa, että miten unionin varoja käytetään, niin tavallaan unionin varat olisi semmoisia, jotka tavallaan niin kuin unlockkaisi sitä yksityistä rahaa sitten paremmin ja pienentäisi niitä yksityisen rahan riskejä tavallaan, että ne kanavoituisi paremmin sitten investointiin ja innovaatioihin, niin tässä on oikeastaan niin kuin se peruslogiikka tällä hetkellä. Tulevia keskeisiä aloitteita, niin nämä Omnibus-aloitteet on nyt ollut tässä vahvasti pinnalla. Tarkoittaa käytännössä olemassa olevan lainsäädännön yksinkertaistamista. Helmikuussa tuli yritysten raportointivelvollisuuksiin liittyvä Omnibus-aloite, jossa siis käytännössä näistä raportointivelvollisuuksia, joita on aikaisemmin tehty, niin näitä nyt siinä mielessä karsittiin ennen kuin ne on edes tullut voimaan, eli sitä rajaa sen suhteen, että minkä kokoinen yrityksen täytyy olla, että ne raportointivelvollisuudet koskee tätä kyseistä yritystä, niin sitä nostettiin hyvin paljon, eli käytännössä kaikki vähänkään pienemmät niin kuin toimijat, niin heidän raportointivelvollisuudet nyt vähän niin kuin lähti tässä pois, ja sitten myös näiden velvollisuuksien alkamisajankohtaa myöhästettiin. Niin tässä on oikeastaan se peruslogiikka puolestaan tässä. Tässä on noussut myös yrityksiltä kritiikkiä siitä, että monet yritykset panostaneet paljon resursseja siihen, että he pystyvät vastaamaan tähän tulevaan lainsäädäntöön, raportointivelvollisuuksiin, ja nyt sitten vedetään ne pois yhtäkkiä, niin he voivat tehdä tässä nyt sitten turhaa työtä, mutta tällä tavalla. Ja sitten tähän liittyy ehkä Circular Economy Act on yksi, minkä tuolta nappasin, mikä liittyy vahvasti tähän, että kiertotalous on asia, mihin pyritään panostamaan ihan kilpailukyvyn ja myös tämän turvallisuuden ja omavaraisuuden näkökulmasta. Eli kiertotalousalana nähdään hyvin kasvavana ja se on tietysti niin kuin hyvin tämän niin kuin laaja ja monipuolinen ala myös niin siihen on tulossa uutta actia sitten ensi vuoden lopulla, eli sitä ruvetaan nyt tuossa valmistelemaan. Sitten nopeasti tuossa monivuotisesta rahoituskehyksestä, en tähän käytä kauheasti aikaa, eli tavallaan EU:n monivuotinen budjetti vuosille 28-34, niin tämä nyt sitten määrittää hyvin vahvasti sitä, mihin rahat tullaan käyttämään, millä perusteella ja millä tavalla. Komissio haluaa seuraavat budjetista joustavamman, vaikuttavamman ja yksinkertaisemman, eli tullaan todennäköisesti yhdistämään eri rahoitusinstrumentteja, rahoitusohjelmia yhteen, mitä nyt on ollut hyvin paljon eri ohjelmia, niin nyt tulisi tämmöinen niin kuin esimerkiksi kilpailukykyrahasto, ja sen yhteyteen ympättäisi hyvin paljon näitä, ja sitten tavallaan tämmöisten kansallisten kirjekuorien kautta jäsenmaat pystyisivät itse sitten jakamaan näitä eteenpäin. Mutta tämä on hyvin niin kuin alkuvaiheessa siinä mielessä, että komission aloite ei ole vielä tullut, ja sanotaanko näitä komission, parlamentin ja jäsenmaiden kannat on vähän nyt erilaisia esimerkiksi näihin kansallisiin kirjekuoriin liittyen, mikä tarkoittaa sitä, että neuvotteluista tulee hyvin vaikeat, mutta tällä kohtaa näyttää hyvin vahvasti siltä, että varsinkin tuo yksinkertaistaminen tulee siellä olemaan siinä mielessä, että jonkin takaista niin kuin rahoitusohjelmien yhdistämistä tulee varmasti tapahtumaan. Tosiaan nyt heinäkuussa tulee komission aloite ja sen jälkeen jäsenmaat rupeaa sitä neuvottelemaan ja sitten parlamentti sen joko hyväksyy tai ei. Lopulta tietysti hyväksyy, mutta se, että mitä vähän toisin käydään, niin se jää sitten nähtäväksi. Iso kysymys tässä on, menopaineita on vähän joka suuntaan tällä hetkellä, että mistä ne rahat kerätään. Omien varojen kehittäminen on tällä hetkellä keskiössä ja siihen esimerkiksi erilaiset digiverot on ollut niin puheena, mutta se, että minkälaisia omia varoja tullaan kehittämään, niin se jää sitten nähtäväksi myöskin. Sitten ihan nopeasti tuossa muutamia nykyisiä rahoitusinstrumentteja, mitä on Horisontti Eurooppa-ohjelman kautta. Pystytään erilaisiin hankkeisiin saamaan rahaa. Siellä usein myös tuo niin kuin, energiatehokkuuden ja tämmöisten asioiden, niin kuin, tämmöisten hankkeiden niin kuin, niihin saatava rahoitus on usein semmoista, mitä saadaan. Sitten Invest EUn kautta, sieltä ei suoria tukia saa, että se on enemmän niin kuin lainatakauksia, se toimii yhteistyössä Euroopan investointipankin ja sitten kansallisten niin kuin rahoituslaitosten kanssa. Ja tämä on suht uusi
instrumentti siinä mielessä, tämä ei ihan täysimääräisesti saatu vielä käyttöön siinä mielessä, että kaikkia niin kuin kansallisia rahoituslaitoksia esimerkiksi olisi saatu tuohon vielä mukaan, että tuossa olisi niin kuin sellaista potentiaalia, mitä pystyisi paremminkin hyödyntämään, ja toivottavasti sitä pystytään nyt sitten jatkossa hyödyntämään vielä paremmin tätä InvestEU-tyylistä rahoitusta, eli enemmän tämmöisiä niin kuin lainatakaustyylistä. Ja nostin tuohon EAKRille Euroopan logistisrahasto vielä, niin sitä kautta voi tietyn tyylisiin hankkeisiin sitten saada rahaa. Ja tosiaan, niin kuin mainitsin, niin 28 alkava ohjelmakausi, niin siinä on instrumentit sen suhteen vielä vähän auki. Mutta joo, tässä oikeastaan mun esitys ja pikainen katsaus siihen, mitä ehkä EU:ssa tapahtuu. Ja näin, kiitoksia. Loistavaa, kiitos hyvästä yleiskuvauksesta. Et, niin kuin tuossa sanotaan, niin EU-rahoitus merkittävä mahdollisuus kotimaiselle, myös kiinteistörahoitus energiainvestointipuolella. Jos jotakin kiinnostaa Tampereen yliopistolla HYVE-projekti, jossa ollaan vastikään tutkittu näitä ja sääntelyvaikutusta niihin, että joka kiinnostaa, niin pyytää vaan, tämä on meihin yhteydessä, niin katsotaan eteenpäin. Joni, loistavaa tekstiä ja puhe. Edetään toiseen näkökulmaan samaan teemaan liittyen. Tytti Bruce hyrkäsi ja sitten katsotaan vähän vastuullisuutta ja rahoituksen saatavuutta ja taloudellisia parametreja. Tytti, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Katsotaan tuolta vielä toi esitys näkyvillä. Latailee siinä, mutta joo, hyvää huomenta vaan munkin puolesta. Mä oon tosiaan Tytti Bruce Hyrkäs. Työskentelen Graalundilla. Ollaan noin 1500 ihmisen asiantuntijaorganisaatio. Toimitaan suunnittelussa, kiinteistöjohtamisessa, niin kuin ympäri Suomen ja myöskin Pohjoismaissa. Ja mä itse katson tätä aihetta nyt vastuullisuusnäkökulmasta, eli mä toimin meillä vastuullisuusliiketoiminnan kehitysjohtajana. Tarkoittaa sitä, että meillä läpi liiketoimintojen niin pohdin sitä tuo vastuullisuusnäkökulma meidän palveluihin mukaan, mutta osallistun myös tosi laajasti toimialan kehitykseen näistä näkökulmista. Että esimerkiksi kun EU-taksonomiakriteeriä ollaan oltu tuomassa Suomeen, niin on siinä ollut tiiviisti mukana, samoin kuin esimerkiksi nyt rakentamislain kehityksessä ja EPPD kansallisessa implementointityössä on mukana. Eli energiatehokkuusdirektiivi ja tähän liittyvät päivitykset, joiden työ on nyt sitten käynnissä. Mutta tänään mä katson tätä meidän vastuullinen kiinteistömarkkinatutkimuksen kautta, joka me toteutettiin viime vuonna, että täällä on keväällä 2024 tehty kysely kiinteistön omistajille. Että siellä on ollut suurin osa vastaajista kiinteistösijoittajia, sitten ehkä seuraavaksi suurin ryhmä käyttäjäomistajia ja sitten valtio- ja kuntapuolen toimijoita, molempia suunnilleen 20%, että puolet vastaajista suurin piirtein oli kiinteistösijoittajia. Ja me tehtiin tämän lisäksi vielä laajempi markkinatutkimus, missä me haastateltiin alan toimijoita ja muun muassa sitten näitä rahoittajia ja alan sidosryhmiä. Ja tehtiin tämä yhdessä tuon JLL:n kanssa. Koko tutkimus on ladattavissa meillä nettisivuilta, mutta tämä on ehkä semmoinen, mikä voi antaa vastauksia nyt niihin kysymyksiin, että miten sijoittajat ja rahoittajat meillä tällä hetkellä kiinteistö- ja rakentamisalalla näkee tämän vastuullisuuden ja sen merkityksen. Ehkä ensimmäisenä näkökulmana tuossa, niin jos me katsotaan, että minkä takia meillä alan toimijat edistävät vastuullisuutta, niin ensimmäisenä sieltä nousee lainsäädäntö, regulaatio, omat tavoitteet, mutta heti kolmantena meillä on rahoittajien vaatimukset. Ja tällä hetkellä niin kuin merkittävänä tekijänä tämän rahoittajan vaatimuksen näkee toi reilu 30%, mutta 5 vuoden kuluttua niin arvio on, että 50 tai 50% noista vastaajista pitää rahoittajien vaatimuksia merkittävänä tekijänä siinä niin kuin vastuullisuuden edistämisessä. Ja sitten täältä nousee myös kiinteistön arvon suojaamista näkökulmana. Riskien hallinta ehkä osin sit liittyy myös samaan
Ja kiinnostavaa kyllä, rahoittajien vaatimukset nousee esimerkiksi suuremmaksi kuin omistajien vaatimukset tuossa kyselyssä. Ja itse asiassa omistajien vaatimuksen suhteellinen painoarvo, niin sen nähdään laskevan suhteessa näihin muihin vaatimuksiin. Ja me katsottiin myös tässä, että miten vastuullisuus vaikuttaa kiinteistön arvoon sijoittajien näkemyksen mukaan. Ja sitten on vielä, katsotaan myöhemmin, niin samaa näkökulmaa rahoituksen puolelta, mutta yli puolet vastaajista pitää vastuullisuuden merkitystä kiinteistön kokonaisarvoon melko suurena tai merkittävänä. Ja osuudet on selvästi kasvussa, että jos nyt suurin osa vastaajista sanoo, että melko suuri, niin 5 vuoden kuluttua arvio on noin 70% arvio, että se on melko suuri, ja siitä 30%, että se on merkittävä vaikutus. Ja tuossa, jos katsoo noita lukuja, niin kiinteistön myynnin helppous korostuu. Ja tämä on itse asiassa sellainen, me tehdään paljon DD:tä kiinteistökaupoissa, niin tämä näkökulma on näkynyt meillä myös tässä tilanteessa, kun tämä markkina on ollut heikko, että sellaiset kiinteistöt, joilla ne ESG-parametrit on hyvät, niin ne ovat olleet likvidimpiä tässäkin markkinassa kuin muut kiinteistöt. Ja no sitten siellä on muita parametreja, tuottovaade, vuokrattavuus, katsotaan niitä rahoituksen parametreja kohta. Mitkä on sitten niitä näkökulmia, mitkä siellä kiinteistökaupassa korostuu tästä näkökulmasta, niin energiatodistusluokka on se ensimmäinen kriteeri, mitä katsotaan tällä hetkellä. Että hän on vaikuttanut ihan varmasti EU-taksonomia ja EU-taksonomian vaikutukset tai vaatimukset, myös rahoittajan vaatimukset, mutta siellä se, että sä saavutat tuon niin EU-taksonomian mukaisuuden ilmastonmuutoksen hillinnän merkittävän edistämisen kautta, niin se nojaa nimenomaan tuohon energiatodistusluokkaan. No sitten ympäristösertifikaatit on edelleen siellä mukana, EU-taksonomia kokonaisuudessaan sitten kolmantena. Ja sitten löytyy muita mittareita, vuokralaisriskit, ilmastoriskit, joka on ehkä semmoinen, minkä mä näen aika isoksi nousevaksi kysymykseksi, että on alettu tunnistamaan se, että ilmastonmuutoksen kautta meillä tulee merkittäviä rakenteellisia riskejä, merkittäviä kiinteistön käytettävyyteen, esimerkiksi siihen, että vastaako se käyttäjien tarpeisiin lämpötilaolosuhteiden osalta kesäaikana, niin tämmöiset riskit on nyt alettu tunnistaa yhä useammin ja pystytään ottaa huomioon siellä sekä kiinteistökaupassa että rahoittajien näkökulmasta. Se, jos me kysytään, että mikä se vastuullisuuden lisäarvo on, niin nythän tämä voi kääntyä siihen suuntaan, että vastuullisuus lisää arvoa, tai sitten voidaan kääntyä siihen suuntaan, että se vähentää siellä kaupassa arvoa. Mutta tässä on suurta vaihtelua vastaajilla, ja ehkä ne havainnot on sen suuntaisia, että se niinku riippuu todella paljon kohteen sijainnista ja profiilista. Et esimerkiksi vastuulinenkin kiinteistöalueella, mikä on saturoitunut vastuullisista kiinteistöistä, niin ei välttämättä saa sitä samaa lisäarvoa kuin sellainen, joka on niinku poikkeava joukossaan, ja sitten taas heikolla sijainnilla oleva kohde, niin ei se vastuullisuuskaan sitä tilannetta pelasta. Mutta yleisesti niin on tämän tyyppisiä parametreja, kuten esimerkiksi tuo JLL:n arvio siitä, että 10% korkeampi vuokra voi olla mahdollinen kohteissa, missä vastuullisuusparametrit on kohdallaan. Meillä on myös kokemuksia hankkeista, missä myyntihinta voi olla sen 10% kovempi, koska vastuullisuusparametrit esimerkiksi rakennusliikkeiden kiinteistökehittämisen puolelta on tämän tyyppisiä keissejä. Mutta ihan selvästi niin kuin vaihtelua on, ja se tilanne ei ole sama kaikissa kiinteistöissä. No sitten vastuullisuuden vaikutukset rahoituksen hintaan ja saatavuuteen. Niin merkittävämpänä tällä hetkellä pidetään sitä vaikutusta rahoituksen saatavuuteen, mutta on myös ihan merkittävä vaikutus rahoituksen hintaan, että vastaajista yli puolet ja 60% kiinteistösijoittajista oli sitä mieltä, että tämä on niin kuin 3 tärkeimmän seikan joukossa tulevaisuudessa.
Ja myös kun me tehtiin haastatteluja rahoittajille, niin sieltä se kuva oli samansuuntainen, että on yksi merkittävimmistä rahoitukseen vaikuttavista kriteereistä. Esimerkiksi Aalto-yliopiston tekemät tutkimukset aiheesta sit kuitenkin kiinnostavasti osoittaa, että se rahoituksen preemio, mikä on se hintaero siinä rahoituksessa, niin on tällä hetkellä itse asiassa aika pieni. Eli on vaikutusta rahoituksen hintaan, mutta se vaikutus ei välttämättä ole kauhean suuri. Mutta ehkä tuo rahoituksen saatavuus nyt niin kuin edelleen tässä korostuu. Joka tapauksessa merkittävä vaikutus. Ja miten vastuullisuutta sit rahoituksen näkökulmasta mitataan, niin mitä tässä tutkimuksessa nousi esille, niin tässä on aika samantyyppisiä asioita lopulta, kun siellä kiinteistökaupassa nämä ehkä peilaa toisiaan. Mutta se energialuokka nousee täälläkin ensimmäisenä. Ja sitten hiilidioksidipäästöt, ympäristösertifikaatit. Ja sitten ehkä yksi sellainen, mikä nousi siellä vastauksessa esille, on se, että kiinteistön ei välttämättä tarvitse olla vastuullinen nyt, että myös se niin kuin transitiosuunnitelma on merkittävä. Ja sitten toisena näkökulmana ne riskit, että ehkä sen kautta, että jos on omistaja, joka ei ole tunnistanut vastuullisuuteen liittyviä riskejä, niin se voi sitten heikentää sitä rahoituksen saatavuutta. Ja sitten toisaalta myös ne ilmastonmuutokseen liittyvät riskit sille kiinteistölle, että kokonaisuudessaan ehkä se riskinäkökulma nähtiin sellaiseksi, mikä tulee korostumaan tulevaisuudessa. Tässä on EIP:ltä lainaus noista EU-taksonomian vaatimuksista ja niiden edellyttämisestä. Että ehkä se vielä, mikä on hyvä, tavallaan mikä nousi motivaationa tuossa taustalla, että mitkä pankkeja ajaa, on sitten heihin kohdistuvat omat vaatimukset raportoida sitä heidän niin kuin vastuullisen sijoittamisen osuutta. Niin se nyt sitten taas heijastuu tänne päin, että sen kautta se EU-taksonomia on selvästi kriteerinä siellä taustalla, mutta aika moni taho silti implementoi sitä sen kautta, että he on poimineet sieltä sen E-lukuvaatimuksen. Ja jopa on näkynyt osin sitä, että se on E-luvun A-luokka, mikä ei nyt ehkä ihan suoraan vastaa sitä taksonomian vaatimusta, joka on hitusen löyhempi. Mutta tämän tyyppisiä havaintoja meillä alan toimijoiden haastatteluista. No niin, kiitos Tytti, innostavaa suorastaan ja mielenkiintoista nähdä, vaikuttaa ja tulee vaikuttamaan entistä enemmän. Kiitos tosiaan esityksestä. Edetään paneelikeskustelua, jos saadaan sieltä Jaakko ja Tytti voi pysyä siinä kanssa kamera auki ja Teemu paikalle, niin päästään keskustelemaan muutamista kysymyksistä tässä. Varmasti tulee ja tuossa loppukeskustelussa sitten, että meillä on paljon osallistujia, joten katsotaan sitten niitä, mitä tulee. Mutta tässä alkuun niin Jaakolle, Tytille ja Teemulle, että semmoinen, mitä tuossa tuli, niin miten tämä niin käytännössä negatiivinen kehitys saadaan kääntymään? Miten diilejä saadaan tehtyä? Onko siihen maagisia keinoja vai pitääkö meidän odottaa ihan markkinaa ja miten mennään? Vapaasti voitte ottaa puheenvuoroa sieltä kaikki. Pitäisikö Teemu vaikka aloittaa sieltä, kun Teemu ei vielä päässyt puheenvuoroihin? No mikäpä jottei. No miten oikeastaan niin kun tämä koko markkinatilanne näkyy meidän pöydällä KPMG:llä, niin meidän tekemistä oikeastaan dominoi niin kun tilannesidonnainen, hankesidonnainen, luova ongelmanratkaisu. Että neuvottelutilanne, että siellä on joku asia, joka kinnaa ja sitten siitä lähdetään ratkomaan, että se voi olla rahoituksellinen kysymys, se voi olla verotuksellinen kysymys, se voi olla jonkinlainen omistusrakenteisiin liittyvä kysymys, se voi olla vaikkapa nyt Varken rahoituksen ehtoihin, vakuusjärjestelyihin liittyvä kysymys. Ja tämä markkina testaa kyllä käytännössä sen luovuuden ja mä ehkä sanoisin vielä korostuneesti eri ammattikuntien välisen niin kuin aidosti verkottuneen yhteisen kokonaisvaltaisen ongelmanratkaisun, että helpossa markkinassa niin kuin eri toimijat, insinöörit vaikka ja sitten me talousmiehet, niin me voidaan niin kuin omassa
poterossa me ratkoo asioita ja antaa vaikkapa neuvonantajana sit kommentteja johonkin suuntaan, mutta nyt aidosti monessa tilanteessa niin jonkun hankkeen liikkeelle saamisen edellytyksenä on aidosti ollut se, että eri alueen asiantuntijat ihan oikeasti tekee yhteistyötä ja koordinoidusti miettii ratkaisuja. Ja mä olen tästä ollut erityisen iloinen viime aikoina, että ollaan tämän tyyppistä verkottunutta yhteistoimintaa asiakkaidemme hyödyksi, niin pystytty vaikkapa alan isojen insinööritoimistojen kanssa viime aikoina tarjottaan, että vaativuuskerroin nousee kasvaa ja sitä kautta pitää löytää sitten vaan käytännön ratkaisuja. Jes, olkaa hyvä, kommentoikaa muut kanssa. Jaakko, ole hyvä. Joo, mä ehkä olisin vaan niin kuin kommentoinut tätä niin kuin asuntokiinteistömarkkinan tilannetta. Mä olen monesti sanonut, että näillä markkinoilla niin tämä niin kuin hintojen reaktio niin kuin uuteen informaatioon on huomattavan hidasta, että olen käyttänyt sanontaa, että se mikä osakemarkkinoilla tapahtuu niin kuin yhdessä päivässä, niin kuin hintojen sopeutus uuteen informaatioon, niin kiinteistö- asuntomarkkinoilla se kestää 1 vuoden. Ja tavallaan tämä niin kuin markkinahintojen hidas sopeutuminen niin kuin uuteen informaatioon, eli se kysynnän ja tarjonnan kohtaamattomuus, kun hinta ei ole ihan oikea, kauppa ei käy, niin aika paljonhan tässä on kysymys siitä, että tämä asuntokiinteistömarkkina, niin kuin, tämä niin kuin kyky reagoida uuteen informaatioon on auttamatta niin kuin hidas, jotta se tasapainottuisi nopeasti, toisin kuin esimerkiksi niin kuin osakemarkkina tai valuuttamarkkina niin kuin esimerkkinä, tai miksei myös korkomarkkina. Eli tämä on se perus niin kuin tavallaan ongelma, miksi tuo on tavallaan kestänyt ja ehkä kestääkin näin kauan. Mutta mun mielestä tuossa oli niin kuin Kimin puheenvuorossa hyviä niin kuin pointteja, eli tuo mismatch, niin kuin tavallaan tämä niin kuin osapuolten välillä on selvästi kaventunut ja varmaan niin kuin samaa mieltä. Ja yksi tekijä, joka siihen on vaikuttanut, on tietenkin korkotason lasku. Sitten ehkä niin kuin näitä positiivisia niin kuin laskujahan löytyy kuitenkin kiinteistömarkkinasta, vaikkapa nämä niin kuin datakeskusten niin kuin rakentamiset, varmaan liikerakentaminen ei ole niin kuin ollut laskussa. Sitten korjausrakentaminenhan on kuitenkin pysynyt kohtuullisen vakana, eli kyllä tässä tavallaan kuitenkin tässä niin kuin laajassa kiinteistömarkkinassa on kuitenkin ihan niin kuin myönteisiä niin kuin osamarkkinoita, jotka on kehittynyt ihan niin kuin hyvää suuntaa. Tässä ihan ehkä niin kuin vain muutama kommentti, että mitä kaikkea pitäisi ehkä tehdä, niin voidaan ehkä hetken päästä palata. No niin, ole hyvä Tytti. Joo, nopea kommentti Jaakon kommenttiin siitä, että rakentamisen osaltaan tilanne tosiaan on se, että meillä ehkä turhan paljonkin korostuu se, että asuntorakentaminen on mennyt seis, mutta tilannehan ei ole sama muussa rakentamisessa, että ehkä siellä on niin kuin tapahtuu paljon enemmän kuin mitä ehkä monesti julkisuudessa saa ymmärtää. Mutta itse asiaan niin omasta näkökulmastani niin nyt siinä, mitä Teemukin luetteli, että siellä on nyt iso kasa niitä eri tekijöitä, niin nythän aidosti se vastuullisuus voi joissain tapauksissa olla se niin kuin liikkeelle paneva voima ja se tapa, millä se lukko saadaan auki. Et mä tiedän tilanteita, missä tässäkin markkinassa niin tietyn tyyppisten kohteilla on ollut siis huomattavaa tarjontaa ja jopa kilpailua siitä, että kuka saa rahoittaa kohteen, kun on ollut kestävyysparametreiltaan soveltuva kohde. Ja samoin tämän tyyppiset parannukset voisivat olla yksi avain siihen lukkoon, että millä saadaan se kauppa liikkeelle, että jos sieltä pystytään tunnistamaan se kiinteistön potentiaali. Noin, kiitos. Joo, miten sitten vähän tämmöinen kipupisteeseen ehkä menee, että kun nyt, jos hinnat on aika matalalla tai sanotaan, että ne vaihtelee hyvin paljon ja sitten neuvotteluvara on se, kuka ottaa iskua alemmista hinnoista? Nyt rakennusliikkeethän on joutunut, tai marginaalit ovat aika mielenkiintoisella tasolla uusissa järjestelyissä. Onko sijoittajat, tuleeko alaskirjauksia? Tarvitaanko me sellaista markkinoilla, että päästään korjaavaan tilanteeseen, vai pystyykö tämä nykymarkkina ja semmoinen suht vakaa eteneminen, uskotaanko me siihen?
vai onko tulossa korjausliikettä ja kuka sitä ottaa iskuun? Niin Mika, jos mä aloitan tuohon, niin nythän tavallaan sitä iskun ottamistahan meidän tulkinnan mukaan vähän kaikki osapuolet on niin kuin välttänyt ja tavallaan sitä niin kuin, tätä niin kuin vaikeaa tilannetta kukin osapuoli niin kuin hiljakseen sulattelee ja osittainhan siinä hyvä puolihan on se, että kellekään ei ole tullut niin kuin tämmöistä niin kuin isoa katastrofaalista tilannetta, ei sijoittajille, ei pankeille, ei muille rahoittajille, vaan tavallaan tätä niin kuin vaikea tilanne, että on kaikki sulatellut pikkuhiljaa ja semmoinen niin kuin mun mielestä mä luulen, että siinä kaikki osapuolten pitää tulla niin kuin vastaan jonkin verran, jotta se tasapaino niin kuin löytyy, siis rakennusliikkeiden, asuntojen ostajien. Eli siinä varmaan niin kuin ongelma on tavallaan se, että tämä prosessi on vähän hidas ja sen takia tavallaan tämä elpyminen niin kuin on sen vuoksi vähän niin kuin hidas. Jos kaikki tapahtuisi kerralla, niin myös se niin kuin elpyminen olisi nopeampi, mutta se, että miksi on hidasta, niin siihen liittyy kaikki niin kuin inhimillisiä ja kirjanpidollisia ja miksei vaikkapa jopa verotuksellisia seikkoja. Tämä on ainakin meidän tulkinta, että siinä tavallaan osapuolet niin kuin ehkä sitaatissa haluaa sulattaa tätä epätasapainoa niin kuin mieluummin hitaasti kuin nopeasti. Joo, Teemu. Joo, Jaakko vei oikeastaan aika sanat suusta. Eli näinhän tämä on mennyt tässä ja pikkuhiljaa aika hoitaa. Toivottavasti markkinat paranee eri näkökulmista. Rakentamisen kulut tulee vähän alas, korot alas. Toki näihin kaikkiin tekijöihin liittyy epävarmuutta kanssa myös tulevaisuuden osalta, että mitä tapahtuu esimerkiksi rakentamisen kustannuksille, jos vaikka Ukrainaan tulisi rauha ja alkaisi massiivinen jälleenrakentaminen, ja ollaanko meillä sitten uuden ongelman äärellä. Vaikutukset voi Suomeenkin olla aika isoja. Mutta joo, pitkälti näin, että sulattelua ja tilanteen paranemisen odottelua. Mutta jos miettii tätä mahdollisuuspuolta vielä, niin kyllä tässä nyt ainakin huomaa esimerkiksi sitten, että erinäistä liikehdintää sitten vaikka uusien niin kuin sijoitusvehikkeleiden ikään kuin valmistelussa, niin sitähän on sinänsä, että tahot, joilla on ylimääräistä taskuissaan, niin jotkut, jotka kiinteistöt omakseen kokee, niin voi hyvinkin olla niin kuin valmiina sitten käymään tilaisuuteen kiinni, jos sellainen tulee, mutta tämmöisiä niin massiivisia vaikka myyntiaaltoja ei ole nyt tietysti nähty, että kyllä tilanne silti mahdollisuuksia voi avata jos niitä tulee, että tämä aika voi olla tämmöistä niin sanotusti suljettujen esimerkiksi klubityyppisten niin kuin rahastojen niin kuin kannalta mielenkiintoinen, että jos tilaisuuksia eteen tulee, että pääsee sitten ehkä kaupoille. Mutta Miten Tytti, avaako vastuullisuusmarkkinat? Sanoitko, että vähän tuli semmoista niin kuin suorastaan optimismia, kun puhuit, että saatetaan päästä paremmin diileihin. Onko se oikeasti näin, pystytäänkö me kuromaan sillä? Onko se kilpailuvaltti? No niin kuin mä sanoin, niin se riippuu kyllä siitä kiinteistön lähtökohdista. Että tilanne ei ole samanlainen kaikissa kiinteistöissä, mutta kyllä meillä on sellaisia kiinteistöjä, missä se on aivan selvästi kilpailuvaltti. Ja ollaan sitten nähty se tilanne juuri esimerkiksi likviditeetin kautta, että sitten kun on vastuullisuusparametreiltaan erittäin hyvä kiinteistö, toki sit myös varmaan moni muukin asia asuu kohdalleen, mutta et hyvällä sijainnilla niin se vastuullinen kiinteistö voi olla likvidi ja se viereinen kiinteistö ei ole. Mutta tosiaan siinäkin vaaditaan sitä kokonaisarviota, että se tilanne ei ole samanlainen joka paikassa ja kaikille kiinteistöille. Mutta kyllähän meillä on edelleen, nyt jos vaikka mietitään sitä, mitä EU:ssa tapahtuu Omnibussin myötä, niin meillä on edelleen siitä huolimatta vahva pusku kohti sitä vastuullisempaa markkinaa. Ja kyllä mä näen, että ja niin kuin meillä nuo vastaajatkin tuossa kyselyssä, niin vastuullisuuden painoarvo ihan selvästi on kasvamassa. Et melkein kaikilla mittareilla 5 vuoden päästä niin vastaajapuoli näkee, että se vaikutus on merkittävämpi. Joo, Teemu, ole hyvä.
Joo, tähän vastuullisuuteen oikeastaan niin kuin omana viimeaikaisena havaintona varmasti kaikki just noin niin kuin Tytti sanoi, että isossa kuvassa vastuullisuuden merkitys on tuon suuntainen, mutta sitten on jännä tämmöisessä vähän niin kuin hankalassa markkinassa huomaa, että tietyllä tavalla jossain tilanteessa saattaa ehkä pudota tämmöisessä niin kuin Maslowin tarvehierarkiaajattelussa niin kuin pykälän päri alemmalle ja tasolle, ja sitten se, niin kuin se ydinongelma on se, että miten tämä saadaan ylipäätään tämä hankeyhtälö kaikkien osapuolten kannalta järkeväksi. Ja silloin siinä pohdinnassa on väistämättä niin kuin ihan oikeasti kaikki nämä pöydällä ja semmoisiakin tilanteita on tullut vastaan sitten, jossa myös siinä missä muidenkin asioiden osalta, myös vastuullisuuden osalta saatettu miettiä ehkä sitä, että okei, jos meidän alkuperäinen niin vaikka ympäristökunnianhimon taso oli tämä, niin jos sitä hieman pudottaisi, olisiko sillä silti vielä negatiivisia vaikutuksia, niin saataisiin ehkä hankeyhtälöä vähän säästöä, niin tämän tyyppisilläkin tavoilla on sitten viime aikoina joissain hankkeissa sitten niin voitu edistää asiaa, mutta varmaan iso linja ja trendi on toi, mitä niin Tytti juuri kuvasi, mutta huomaa myös toisen suuntaista ajattelua yksittäisissä hankkeissa. Ole hyvä. Joo. Niin puheenjohtaja, jos sallitaan, niin mä, kun Tytti on tässä mukana, niin olisin mielellään kysynyt Tytin mielipidettä, kun vastuullisuudesta puhutaan, niin tavallaan me ollaan oltu huolissaan viime vuosina siitä, että esimerkiksi Suomessa tämä niin kuin puurakentamisen niin kuin kapasiteetti ja toimija, niiden määrä on niin kuin todella rajusti laskenut. Eli kysymys ehkä Tytille, että niin kuin milloin niin kuin EU tai ylipäätään regulaatio nytten vihdoin ikään kuin lähtisi todella tukemaan niin kuin puurakentamista suhteessa sitten niin kuin betonirakentamiseen. Tämä liittyy totta kai näihin päästökysymyksiin ja ekologisuuteen. Niin onko näköpiirissä tavallaan nyt sitten oikeasti sillä puolella sellaisia merkittäviä vaikutuksia, että nuo rakennusliikkeiden on pakko tavallaan niin kuin lähteä sitten tarjoamaan myös niin kuin puurakentamista vaihtoehtona soveltuviin kohteisiin toki? Hyvä kysymys. Vastaus on kahdenlaatuinen. Meillä on nyt ensimmäistä kertaa tulossa regulaatioon se elinkaaren hiilijalanjäljen arviointi. Eli että me otamme mukaan sen koko rakennuksen myös rakennusmateriaalien valmistusketjujen vaikutukset. Ja Suomessahan se sääntely tulee voimaan tuossa vuodenvaihteessa. Eli meillä on nyt ollut juuri raja-arvoasetus lausunnoilla tästä. Ja sitten jos me katsotaan tätä EU-tasolla EU-sääntelyn näkökulmasta, niin nyt siellä uudessa rakennusten energiatehokkuusdirektiivissä, niin sen vaatimusten mukaisesti nämä samat vaatimukset tulee koko EU-tasolle vuonna 2028 yli 1000 neliön rakennuksille ja kaikille uusille rakennuksille. Sitten raja myös niin, että ei pelkkä laskentavaatimus, vaan raja-arvovaatimukset, niin 2030. Eli itse asiassa tätä sääntelyä on nyt tulossa. Sitten se, että kuin vahvasti se ohjaa puurakentamiseen, niin meillähän on sellainen tilanne, että oikeastaan kaikissa perinteisissä rakennusmateriaaleissa niitä päästöjä on pystytty pudottamaan ja sinne on tullut uusia ratkaisuja markkinoille, joilla voidaan vähentää päästöjä. Et puurakentaminen on yksi keino, mutta mä ajattelisin, että meidän oikeastaan pitäisi katsoa sitä päästönäkökulmaa ja hankkia sellaisia ratkaisuja, jotka on sen hankkeen kannalta optimaalisia ja vähentää niitä päästöjä. Mutta joka tapauksessa toi sääntely tulee kyllä nyt tukemaan niitä vähäpäästöisempiä ratkaisuja myös sinne rakennusmateriaalien valmistukseen. Samoin tätä tukee toi kestävyysraportointidirektiivi, joka myöskin pakottaa huomattavasti enemmän nyt raportoinnin piirissä olevat organisaatiot joutuu sitten käytännössä katsomaan myös niitä koko arvoketjun vaikutuksia. Et ehkä siellä se ilmastopäästöissä pelkän käytön energiankulutuksen rinnalle niin on nyt tulossa se koko elinkaari ja ne koko arvoketjun vaikutukset. Semmoinen trendi meillä selvästi tässä on. No niin, hyvä. Ennen kuin tässä mennään loppukeskusteluun, otetaan vielä tämmöinen vähän makrokysymys mukaan. Pankit saattaa ainakin markkinoilla olla pikkusen semmoista hankaluutta neuvotteluissa, tiukkoja vaatimuksia Basel 4 vaikuttaa. Meillä on puute ulkomaisista sijoittajista, niin kuin Jaakon esityksestä taidettiin muistaakseni nähdä, että merkittävä vähentyminen. Miten me saataisiin takaisin
kotimaan sijoitukset? Onko se yksityisiä velkarahastoja? Onko se muita ulkomaisia sijoittajia? Pitääkö meidän aktivoitua kotimaassa? Miten vähän tällaista niin kuin tulevaisuuteen luotaamista? Mitkä asiat tässä voisi muuttua? Miten te näette, että tuleeko se raha mistään? Tuleeko se ulkomailta? Vai mikä on se lähde? Vai pitääkö pankkien höllentää pikkusen? Jos vaikka aloitan tällä kertaa, niin kyllähän tämä ne vuodet, kun kiinteistömarkkinoilla on hyvin aktiivinen, niin kyllähän se ulkomaisten toimijoiden niin varassa suurelta osin siinä, missä noita avoimien rahastojen varassa on ollut, ja sitä pääomaa on vaikea korvata ihan heti millään, että ne volyymit on ollut sen verran suuria. Me ollaan melko pääomaköyhä maa itse, joten tavallaan niin suuria odottaisi niin kuin siitä, että jostain yhtäkkiä niin kuin sisäsyntyisesti sitten saataisiin niin yhtä massiivista niin markkinaaktiviteettia muulla tavoin aikaiseksi. Mutta ehkä tässä oli edellinen esitys myös noista EU-tuista, niin se mä nostaisin tässä kanssa, että niin kuin sehän voi olla merkittävä rahoituksen lähde myös, ja ei ehkä nyt vaikka johonkin normaaliin asuinkerrostalohankkeeseen välttämättä, mutta se, mikä meillä käy itsellä täällä KPMG-verkostossa linja kuumana koko ajan meidän Brysselin praktiikkaa, ja sieltä kun tulee erilaisia vaikkapa huoltovarmuuteen tai vihreäseen energiaan tai puolustautumiseen liittyviä tukiohjelmia, niin nehän saattaa, jos hankkeethan ei ole välttämättä niin joko tai mustavalkoisesti jotain, vaan voi olla aidosti niin kuin jollain tavalla kaupalliseen markkinaan niin kuin kytkeytyvä hankekokonaisuus, jossa on sitten semmoisia ulottuvuuksia, johon voi jonkinlaiseen puolijulkiseen tarkoitukseen ainakin esimerkiksi avustuksia saada, että sieltä voi niin kuin rahoituspuolelle saada sitten ehkä joskus helpotusta. No se ei vastaa tähän sijoittajakysymykseen sitten tietysti, että haluanko Jaakko tai joku muu jatkaa, mutta ei ole ihan helppo niin tuosta noin vaan niin alkaa raapia melko tyhjistä meidän suomalaisten taskuista jos kuvassa, niin sitten lisääkö. Hyvä Jaakko. Joo, kyllä Teemu kanssa olen ihan samaa mieltä, että kyllä varmaan tosi vaikea niin kun tempasta nopeasti niin kun joku taho, joka niin tulisi korvaamaan tavallaan näiden tiettyjen tahojen niin kun hetkellistä vetäytymistä, että pankithan kuitenkin huolehtii näiden, niin kun puhutaan niin kun loppuasunnon ostajien niin kun rahoituksesta, sillä kotitalouksien rahoituspuolella mun mielestä ei ole niin kun ongelmaa. Pankit rahoittaa, mikäli tulot on riittävät, niin edelleen kohtuullisen hyvin. Sitten jos miettii näitä niin kuin isompia kiinteistöhankkeita, niin kyllä me tarvitaan ne ulkomaiset toimijat takaisin toivottavasti kohtuullisen pikaisella aikataululla. Varmaan tämä niin kuin valtion tukema asuntorakentamisen tuki heikkona vuosina on tosi tärkeä niin kuin Heli toi esille. EU-tyyppistä rahoitusta voidaan tarvita, mikäli se soveltuu tiettyyn kohtiin. Itse uskon kyllä, että nuo asuntorahastojen tilannekin, kun tavallaan tämä niin kuin nyt vaikea tilanne korjaantuu vuoden 2 päästä, niin varmaan hekin sitten kääntyy niin kuin netto-ostajiksi, mutta oma käsityksemme on, että vuoteen 2 niin kuin siltä puolella ei välttämättä tule niin kuin vetoapua eikä uutta rahoitusta. Voisiko kotitaloudet niin kuin olla merkittävää niin kuin rahoittaja yhteensä, niin pitkällä aikavälillä joo. Näinhän on esimerkiksi Suomen osakemarkkinoilla, niin kotitaloudet, eli osakesäästäjät, on jo tällä hetkellä erittäin merkittävä segmentti, jos puhutaan niin kuin Helsingin pörssin niin kuin sijoittajakunnasta. Joo, hyvä. Tytti. Joo, vastuullisuuden puolelta semmoinen vähän toisenlainen näkökulma. Että nyt jos me ajatellaan, niin kuin, että meillä olisi tärkeää saada sitä kansainvälistä rahaa Suomeen, niin me itse asiassa näin niin kuin maana vaikutetaan siihen aika merkittävästi sillä, että miten me esimerkiksi nyt tuodaan se rakennusten energiatehokkuusdirektiivin päivitys kansalliseen lainsäädäntöön, miten me lainsäädännön kautta luodaan edellytyksiä sille, että voidaan, kun siellä on mittareita, kuten CE-luku, jotka on määritettynä niissä viitekehyksissä, niin se, että me ymmärretään, että nyt sillä, millaiset EU-luvun laskentasäännöt me vaikka luodaan, niin sillä on vaikutusta siihen, että mitkä edellytykset meidän kohteilla on tehdä kannattavia energiakorjauksia, mitkä edellytykset meillä on nostaa sitä kiinteistökantaa kansainvälisten kiinteistösijoittajien näkökulmasta ja kansainvälisen rahoituksen näkökulmasta kiinnostavaksi kohteeksi. Eli siellä on nyt muun muassa semmoinen paikka, mihin me vaikutetaan kansallisella lainsäädännöllä ja tavallaan se, että me luodaan meillä ympäristö sellaiseksi, että se tukee kannattavia energiakorjauksia, on esimerkiksi nyt aivan yksi keskeinen keino sillä, että me voidaan sitten
olla houkutteleva sijoituskohde niille kansainvälisille investoreille. No. Loistavaa. Kiitos Tytti ja kiitos panelisteille. Me ollaan tässä 5 minuuttia jäljessä, mutta avataan tämän. Mehän saatiin suorastaan ratkaisuja ajalliseksi melkein tässä. Katsotaan sitten loppukeskustelua ja olkaa hyvä sitten kuulijoista, niin nostakaa vain käsi siellä pystyyn, niin koitetaan jakaa täältä puheenvuoroja sikäli kun niitä tulee. Niin täällä on meillä kuitenkin panelistit paikalla ja vielä puhujiakin paikalla, niin olkaa hyvä vaan. Oliko meillä niin tyhjentävät esitykset? Taitaa olla. Tästä katsotaanpas tuosta. Kyllä se pitäisi tulla tuohon ensimmäiseksi, jos ne näkyy. Siellä taitaa olla Auli Heinävä. Joo, no mä ehkä tartun tuohon kattavuuteen, että se ei kuitenkaan, tämä esitys nyt ei ollut ihan niin kattava kuin mitä mä ajattelin, että olisi tähän paneelin aiheeseen liittyen ollut, eli että mikä painottuu vastuullisuuteen, mutta tuo kysymys paneelikeskustelussa, miten kiinteistö- ja asuntorakentamisessa eteenpäin, niin hirveän iso osa sitä on tuo kohtuuhintaisen asuntotuotannon rakentamisen rahoitus, ja niin kuin tuossa kuultiin, ollaan todella isossa muutoksessa, että ne valtuudet tulee laskemaan merkittävästi. Tampereella tällä hetkellä rakenneteilla 1825 kohtuuhintaista vuokra-asuntoa, joista suurin osa on ARA-varkerahoitteisia. Ja samanaikaisesti tiedetään ainakin me, jotka tehdään oman hyvinvointialueen kanssa tiiviisti yhteistyötä, että ne tarpeet sille palveluasumiselle on todella isot ja samanaikaisesti pohdinnassa se, että kun valtion rahoitus on lähtenyt erityisryhmien osalta esimerkiksi alta käytännössä kokonaan, niin milläkä sitten turvataan ne kohtuuhintaiset vuokrat. Et itse vastattiin tuohon Affordable Housing Planin kyselyyn Eurocities Working Group jäsenenä. Tässä tällä viikolla tiistaina lähti vastaus ja vastattiin kysymykseen myös, että mitä odotetaan EU-politiikalta suhteessa kohtuuhintainen asuminen ja sen rahoitus. Eletään aika kriittisellä hetkellä. Tällä hetkellä tiedetään, miten Euroopassa muualla menee. Tiedetään, että Suomessa on sekä asumisen että asuntorahoituksen niin kuin kohtuuhintaisuuteen liittyvät instrumentit on ollut aika lailla hyvät. Niitä on pystynyt käyttämään. Niissä on ollut riittävät valtion pitkäaikaiset rahoitukset, koska niissä on ollut valtion asuntorahoitusrahoittajana ja nyt se on sulatettu pois valtion talousarvioon. Eletään aika isossa muutoksessa suhteessa siihen, että miten esimerkiksi sitä kohtuuhintaista asuntotuotantoa niin kuin saadaan toteutettua. Et nyt on kaikki innovaatiot myös sieltä EU-tasolta niin kuin tarvitaan kehään ja meitä isoja kaupunkeja ja KOVA ry-jäseniä tarvitaan siihen pohdintaan mukaan lisää. Kiitos loistavia huomioita. Juuri näin markkinan muutoksessa ja eri tasoisia toimia kyllä. Löytyykö muita kysymyksiä vielä? Rohkeasti sieltä vaan kättä pystyy, jos tulee. Jos meillä ei näy muita, niin ei taida tulla enää. Niin kiitos kaikille puhujille, panelisteille. Oikein innostava päivä tässä suorastaan niin kuin markkina lähtee melkein näillä jo käyntiin. Me saatiin monenlaista kuvaa. Meillä on tulossa seuraavia webinaareja myöskin. Pysykää linjoilla ja kuunnelkaa, osallistukaa Corelabin puolelta. Ja tosiaan nämä esitykset on sitten, tai esitys on tuolla YouTubessa nähtävissä ja esitykset jaetaan osallistujille. Ja Helin osalta sitten, jos kysymyksiä tulee Varke-roolista, niin ei keritty tuossa miettiä, niin pistäkää tänne tulemaan, niin ohjataan hänelle sitten. Mutta tässä vaiheessa mä haluaisin kiittää kaikkia ja melkein vaikka perjantai, niin toivotan jo hyvää kohtaa alkavaa viikonloppua. Ja oikein nähdään seuraavissa Corelabin palaverissa. Kiitos kaikille. Joo, kiitos. Kiitos. Kiitos.